Ulos täältä! Kuulit sä? Mitä täällä tapahtuu? Tää on meidän perheen sisäinen asia. Paitsi, että kohta koko talo tietää, että sä oot lukinut Miia huoneeseensa. Anna mä hoidan tän. Koita puhua sille järkeä. Tulit sä taas pelastaa tilanteen vai? Faija, nyt tää menee jo liian pitkälle. Kalle! Sä hullu on lukinut mut tänne! Nyt sä teet kerrankin niin kuin mä sanon. Hei oikeesti, Faija, pysy siinä. Nyt loppu. Ja mulle jumalauta sanotaan, että mee hoitoo. Eikä mussa ole muuta vikaa kuin se, että mä haluan puolustaa mun perhettä. Se on mun velvollisuus. Tajuutko? Säkin istut siinä niin kuin joku puunukke ja halveksit isääs. Eiks niin? Mitä siellä tapahtuu? Täällä tapahtuu nyt sitä, että tää perhe laitetaan kuriin ja järjestykseen. Sä oot ihan kuin vemmu. Se kaappas sun kioskia ja nyt sä pidät täällä omia lapsias panttivankina. Siis vertaat sä mua johonkin sekopää rikolliseen No vai? pistä toi typerä halko pois. Niin kuin mä oon sunkin eteen raatanut. Painanut pitkää päivää ja tässä on kiitos. Ei kun tässä. Tää perhe hajoo käsiin. No kai tää nyt hajoo, kun te ette tottele mua enää yhtään. Siinä on typerä lelus. Mitä sä aiot tehdä sillä? Vähän kasvattaa meitä vai? No, et sä uskalla. Eihän meissä kahdessa ole mitään muuta kuin vikaa, ainakaan mussa. Ensin mä oon liian nössö ja nyt mä oon yhtäkkiä liian macho. Mitä mä tällä mailalla teen? Mitä teet? No lyöt meitä tietenkin. Kyllä sä sen osaat. Anna mennä tohon noin vaan. Kalle, hei. Jos et sä heti tähän hätää keksi mitään syytä, niin pitäis mun vähän jeesaa sua. Mitä jos mä kerron sulle jotain, mitä mä oon salannut koko ikäni? Sun kiittämätön poikas on saastainen homo. Mitä? Mä olen homo. Nyt rauhoitutaan. Mitä sä äsken sanoit? Että mä oon homo. Älä pelleile mun kanssa. Mä olen H-O-M-O, homo. Nyt rauhoitutte molemmat. Nyt puhutaan, eikä tapella. Ja sun suuresti ihailemas Valtteri on ihan samaa maata. Mut sehän on naimisissa. Se on pelkkää kulissia. Miten niin? Se vaimo on lesbo. Valehtelet. Haluatko tietää, missä mä käyn iltasi? Käyn sellaisissa rafloissa, missä on pelkästään miehiä. Ja ne ei ole tosiaan mitään tikkaporukoita. Mä en usko sua. Paras opetella uskomaan. Mä oon homo enkä muuks muutu. Anteeksi. Ei mitään. Otatko hömsyn? Ota. Oho. Onko kaikki kunnossa? Ei. Kyllä. Poika vaan puhui ihan omituisin. Kalle. No mitäs, Kalle? Ihan hölmöjä. Mä en usko sitä. No, mitä se sanoo? No, sano mitä sano. Se vaan yrittää ärsyttää mua. No, siinä se onnistui kyllä oikein hyvin.
Niin noista lapsista, että ei niistä aina tule sellaisia kuin on itse kaavaillut. Mitä sä tarkoitat? En mitään. Meinaan vaan, että oli se aika ankaraa palaa mulle, kun Kari vankilaan joutui. Mutta kuitenkin se on mun poika, kaikesta huolimatta. Ja mä olisin huono isä, jos mä sen takia olisin sen hylännyt. No, eihän tässä kukaan ole lapsiaan hylkäämässä. Ne vaan on saatava järkiinsä. Keinolla millä hyvänsä. On hullu. No ei se ehkä ihan taiteen säätöjen mukaan mennyt, mutta saatpa ainakin sanottu. Joo. Ja nyt faija tappaa mut. Eikä tapa. No hyvä, että sä oot täällä. Mä oon etsinyt sua. Aha. No onpas täällä hilpeä tunnelma. Kalle sanoi Fajalle, että se on homo. No missä Sismo? Meni varmaan ostaa haulikkoa. Mä en tosiaan aio jäädä venaa sitä, että se tulee takas. Oli aika rohkea veto sulta. Ja tyhmä. Sitä aika... En olisi uskonut. Ai jaha. Nyt täällä halaillaan jo julkisesti. Faija, hei. Sähän se täällä homo oot, ei Kalle. Ja nyt ulos täältä. Hei, mitä sä et kanssa nyt oikeesti kuule? Hei, lopeta! Mene sinä siitä. Äijä! Mitä sä teet?